guys, welcome to my crib! This is where I live. Very much clothes I have. Artwork. Coca-Cola. More clothes. Kitchen. And my gym. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Hetkinen. Mitä? Niin. No, otetaan sitten Ouhallella vanhoipäivänä. Jale se nuuska pois kuulosta. Ja jatketaan. 7, 8, 9, 10. Kuinka? Elevator. Top floor. Meth lab. I am the teacher pet. No niin, tänään harjoittelimme tekstitaidon vastausta, mutta voi että, joudumme menemään vauhdilla eteenpäin. Niin, anna mulla on vieläkin tää äkkä ykkönen kesken, mutta mä tuon sulle ennen kirjoituksia ja sitten sä kertit tarkistaa. No voi että. Mä en päässyt eilen tunnille, kun mulla oli mahatauti. No voi että. Mä olin koko viime viikon pois, kun mä olin kuumessa. No voi että. Anna mun koira kuoli. No voi että. Joo. Hello guys. Follow me on Instagram and here is my stuff. Hyvä, kiitos. Huomenta aatteet. Eipä mennä sinne. Onko sulla iloisen väriset kynnet? What cool? Oi joo, kävin eilen laittaa nämä. Joo. Ai missä sä kävitkään laittamassa? Tuolla riittää. Tuota, hei anteeksi, saanko huomauttaa mulle? Mä voisin kyllä suositella. Yes! Jussi, mitä sinä teet? Mä pelaan tarkistan näitä kokkeja tässä. No nyt ei kyllä ihan vakuuttanut. Jos sä taas pelat niitä netissä näitä uhkapelejä, niin minä kuule nostan sinut seinille. Niin. En mä semmosia täällä koulua. Niin, tämä minulla jäi kesken kuule, että pitäisikö koetehtäväksi pistää. Tässä on hyvä tämä tilasto. Joo, on kyllä kauniit värit. Joo, mä katsoin just samaa värimallia kuin sinun vaatteissa. Joo, minä puhuin vähän tätä vihreää ylle, kun on kevättä rinnassa. Mites Aimi? Jutellaanko derivaalista?
Ei, puhutaan mieluummin mitoista. On millimetri, Tuo on taas tää naisten logiikka. senttimetri. Max, oliko sulla niitä fraasimonisteita, olisiko ollut? Onhan minulla. 1, 2, 3, take it all. Kiitos. Muista sitten käydä siellä Maxin nettisivulla. En oo vielä ehtinyt käymään. Mitä? Outo paljon kello. Jorma, Mulla pitää kuule soittaa yksi puhe. Jorma päätalo, kun nähdään. Juolaan mennä kouluun siitä. Nopea. Hyvä. Okay guys, goodbye. Get out. Thank you for coming.